Alright, taas ollaan E46 Drifterin rakentamisvideoiden parissa. Tällä kertaa autoon ei tehdä mitään muutoksia, eli se on viime kerran jäljiltä tuossa eilen Tykkimäeltä suoraan traikulla. Ei tarvitse tehdä mitään muutoksia, auto toimii ihan todella hyvin. Eli nyt vaan oikeastaan renkaita tässä otetaan taas yhdet uudet mukaan ja loput romurenkaita. Tällä kertaa meillä olisi nyt Linlongi. Näköjään on tilannut 205 ja aika matalalla profiililla ton. Ei mulla mitään sen kummempaa logiikkaa siinä on muuta kuin, että sattuu olemaan vaan halvin tai halpa, suht halpa. Ja joo, ne viime kerralla ne trianglet, mitä testasin, en tiedä renkaan pehmeyksistä ja kovuuksista yhtään mitään ja seoksista sun muusta, mutta ihan todella nopeasti ne kyllä suli, eli ekan kerroksen jälkeen niistä jo melkein niin kuin jotain pieniä paloja jo lähti sitten irti, kun mä kävin sitä katsomassa. Ja vähän reilu 10 semmoista kovaa kierrosta sillä sai, eli mun mielestä aika vähän. Ja mä vielä kaiken lisäksi sitä siinä jäähdyttelin siinä vesiletäkössä jonkin verran. Ja annoin myös jäähtyä tavallaan, tai on semmosia tyhjiä kierroksiakin välissä, että se vähän jäähtys. Mutta joo, romurenkaita pitäisi olla sen verran, että saadaan taas täyssatsi mukaan ja nämä yhdet uudet, niin mahdollisesti huomenna torstaina mennään taas ajovuorolla Kouvolaan tai sitten viikonloppuna. Niin, en tiedä mihin tämä video nyt tulee päättymään. Voihan se olla, että tässä vielä jotakin tehdään tuolle autolle, mutta katsotaan. Taas kerran lähdössä Tykkimäelle Kouvolaa. Tässä on jo aika monta kertaa tullut käytyä ja mieleen ehkä tulee, että pitäisi kokeilla jotain muitakin ratoja välissä. Mutta tällainen tämä tilanne täällä PK-seudulla on, että tässä parin tunnin säteellä ei oikeastaan mitään muuta vaihtoehtoa ole. Kaanaan rata taitaa olla, se on reilu 3 tunnin päässä. Mutta joo, ei se mitään. Nyt kun on lomaa, niin käytetään sitä mahdollisimman paljon tuohon treenailuun ja auto tuntuu toimiva. Ei edes tarvinnut tuosta traikulta ottaa sitä pois. Mitään muuta kuin renkaat. Uusi kierros renkaita ja taas mennään. No niin, Kouvolaan tultiin. Vettä tässä satelee. Tässä odotellessa vähän käväsin tässä Vannettukussakin. Voin katsella kotona vähän mitä täältä tuli ostettua. Nyt olisi kunnon spacerit. Okei. Käydään hakemassa Mäkkäristä pari juustohampparia ja jatketaan radalle. Toivottavasti loppuu tuo vesisade. Tai oikeastaan ei sekään haittaa, tulee sitten vaan liukkaan kelin harjoitusta. Okei, ensimmäiset renkaat ajettu ja tästä voisi tämän puolen renkaasta päätellä, että ulkosyrjä kuluu vähän nopeampaa. Kun taas toi toinen puoli oli niinku ehkä aika ok, kun meni se karun kuntoon, mutta kuluu kuitenkin aika tasaisesti. On vähän summittain nyt noi kamperit, koska mitään absoluuttisia arvoja tässä vinolla maalla ei saa, mutta otetaan puoliastetta tätä takaisinpäin. Eli ne viimekertaiset säädöt oli oikeastaan varmaan niinku ihan väärää suuntaa. .6 astetta. 0,5, joo. Puoli astetta niin positiiviseen suuntaan. Kamperin säädön jälkeen muuten varmaan parempi, mutta olikohan tää joku kertaalleen pinnotettu rengas? Ei, täähän on ihan miseliini. Mutta lähti kyllä jo ihan 2 kierroksella niin tän näköiseksi. Mutta aika hyvin tehnyt jälkeä tää. Tänne asti lennellyt jotain kumenpalaa.
Joo, se oli sellainen tykkimäkipäivä. Nyt täytyy vähän kalustoa huoltaa, että päästään seuraavalle reissulle. Iskarit on ollut tossa tosi jotenkin löysiä ja kun raikkua hinaa, niin se tosi herkästi tuntuu, että se lyö niinku oikein pohjaa. Ja mä tiedän oikeastaan, että nämä iskarit on huonossa kunnossa täällä, niin vaihdetaan ne. Oli ainoa mitä Motonetista löytyi heti hyllystä, joku tällainen ihan joku no name. Tai ainakaan mä en tätä tunne. Oli halvat. Toivottavasti ne on paremmat. Tänään on siis, eilen oli torstai kun ajettiin ja sieltä ne videot Tykkimäeltä. Huomenna tarkoitus lauantaina mennä taas sinne. Täytyy renkaat saada tosta vaihdettua, mutta nyt pitää nuo iskarit saada kuntoon ennen kuin lähdetään seuraavalle keikalle. Sieltä tuli vanha iskari ja on se aikaloppu, ei se ihan pahin mitä mä oon nähnyt. Mutta onhan toi. Katsotaan mitä uusi. Siinä olisi uusi. On se aika paljon tymäkämpi. Tästä valmistajasta en tiedä kyllä yhtään. Ei ole ihan kauhean kova luotto tohon, mutta laitetaan nää ja oli halvat ainakin. Valmista tuli käyn pikku koe-lenkki ja aletaan laittamaan renkaita sitten huumista varten. Tuli käytyä myös läheisessä rengasliikkeessä ja täydennetty näitä romurengasvarastoja. Jonkin verran vein poiskin niitä kun 30 on tossa ajettuna loppu jo. Ja tässä on taas kasa vähän niinku ns. Uusia. Mennään taas tällä kertaa samalla periaatteella eli otetaan yhdet uudet ja loput romurenkaita. Pärjätään sillä aika hyvin. Tällä kertaa meillä olisi tämmönen kuin Good Ride. Mä luulen, että ne on aika paljon varmaan samoilta kiinalaisilta tehtailta nämä renkaat. En tiedä, voihan niitä olla. En tiedä ollenkaan. Mutta niitä ainakin myydään niin kuin eri puolilla Eurooppaa täysin eri nimillä. Eli Suomessa se nyt on joku tällainen Good Ride. Lyödään toi päälle ja kasa romurenkaita myös. Renkaita laittaessa tällainen ilmenee. Näitä on aina välillä, mutta toihan ei pitäisi olla pahakaan. Jos on kyljessä reikä, niin sitä mä en osaa paikata. Mut kokeillaan saajaanko tämmöisellä halpis. Näitä saa 6 eurolla. Siltema ja Motonetti, kaikki niitä myy. Ei tarvitse todennäköisesti ottaa edes ilmaa tuosta pois. Alright, se on siinä. Joo, pitää nuo yhdet, jotka oli paikallaan, niin myös tässä vaihtaa. Tää menee aika köyhäilyksi tää homma, mutta tässä on sattu löytymään sopivasti tällainen ihan muutaman vuoden vanha Continentaali rengas, joka vaistoleimaki 18. Ja sille löytyi pari sieltä kontista, mutta tässä toinen syrjä niin kuin mennyt jo aika huonoa kuntoa. Niin mä asensin sen itse asiassa tähän vanteelle vähän niin kuin väärinpäin, eli valmistaja on sen tarkoittanut niin, että tää puoli on sisäsyrjä. Mä laitoin sen toisinpäin ja kun mä sattumalta tiedän, että nämä mun säädöt tällä hetkellä, tää on siis rengas, joka sieltä tuli, tiedän, että se syö sisäsyrjää vähän nopeampaa. Toin ton näköinen rengas, niin pannaan se parempi syrjä sitten sinne sisälle.
Ja sitten vielä niin, että tää parempi kumi menee nyt sitten tälle toiselle puolelle, kun mä tiedän, että taas toi rata syö tätä puolta paljon rajummin. Otetaan toi pois, niin nähdään vielä paremmin. Eli kuskin puoli oli tän näköinen. Nämä molemmat renkaat on siis nämä on ne Lindlongit, mitä me viimeksi laitettiin. Eli ihan pakasta vedetyt Lindlongit ja tässä on niin kuin tulos. Otetaan ne vielä vierekkäin tohon. Näkee aika hyvin miten se käy. Eli apukuskin puoli on tän näköinen. Tästä pystyy ihan sanomaan jo, että sitä kamperia täytyy, mä säädin sitä selvästi ihan väärään suuntaan, eli sitä negatiivista kamperia poispäin, eli suoristetaan rengasta vähän. Ja sitten tää kuljettajan puoli, niin tästä nyt ei oikein osaa sanoa mitään. Se on aika surullinen kohtalo renkaalle. Ei siinä ilmakkaan pysynyt sit loppuviimeen enää. Se on myös saanut niissä parissa ulosajossa niin vähän kiviä tänne väliin, mutta pysy paikallaan ja piti ilmat sisällä loppuun asti. Itse asiassa piti vielä ilmat tässä ihan traikulle ajettaessa, niin ilmat oli sisällä. Nyt se oli kyllä tossa vuotanut pois. Siinä on sitten taas renkaat huomista varten. Lyödään kyytiin ja päästään huomenna aamulla heti lähteä. Taas yhdet uudet ja sitten vähän vähemmän uusia. Auton painojakauma mä yritin kanssa tuohon traikkuun nyt sitä säätää ja mittailla, että kun se on oli jotenkin huono vetää. Ehkä johtui niistä huonoista iskareistakin, mitkä mä tuossa vaihoin. Tai sit siitä, että se on liian nokkapainoinen. Taas kerran Tykkimäelle lähdössä. Kello on 8.50 ja 16. heinäkuuta. Kolmas kerta tähän viikkoon, kun ollaan sinne radalle lähdössä. Jos olisi säännösteiden mukaan yrittänyt mennä, että pelkkää kuivaa keliä, niin ei olisi tarvinnut koko viikolla lähteä. Mutta nyt on viime kerralla siis kerran vähän aikaa satoa ja rata kuivuu äkkiä. Eli tällekin päivälle on sillä vesitippaa vähän ja kuitenkin alhainen sateen todennäköisyys, niin lähdetään silti. Viime kerralla ajelin siinä sateessa ja se oli kyllä kamalaa, sitten ei tullut yhtään mitään, mutta ihan hyvä kokemus sekin. Joskus sekin olisi opittava varmaankin, jos meinaisi joskus kilpailutoimintaan lähteä mukaan tällä. Mutta joo, lähdetään ajelemaan Kouvolaa kohti taas. Nythän täällä on aivan eri tavalla meininkiä kuin vähän muitakin. Mennään kohta sekaan.
No niin, se alkaa päivällä täälläkin täys. Katsotaan mitä videomateriaalia saatiin tosta. Viimeinen rengas Good Ride, mistähän mä nyt ostin, mä tosta Vannettokusta, niin ei se kauaa vaan. En tiedä, pitäisikö kokeilla seuraavan kerran ihan jotain oikeata merkkirengasta. Joo, kello on 4, niin ajoaika on päättynyt. Lähdetään kotiin. Alright, takaisin talleilla. 330 Bemari Drifterin rakentelu jatkuu. Viime viikolla tuli käytyä 3 kertaa Kouvolassa ajamassa ratapäivät. Paljon renkaita käytettiin. Auto toimi ihan todella hyvin. Muun muassa torstaina en edes konepeltiä avannut koko päivänä, vaan vaihtelin vaan renkaita ja ajoin. Jonkin verranhan se on tossa likainen, en oo sitä pessy välillä ja täällä on tällaisia, nää varmasti lähtee, nää on näitä sulaneita renkaan palasia tässä lennellyt ja semmoista. Sekä täällä toisella puolella tietenkin tää vanha kanaa seinään ajo ja viimeksi tossa torstaina yksi rengas hajosi niin, että se tässä iso palanen pyöri siinä aika kauan ja mä pelkäsin, että se vie tosta tuon puskurinkin mukana, mutta ei onneksi käynyt sillä tavalla. Mutta sitten seuraava juttu, mitä tässä olisi tarkoitus tehdä, niin no yksi syy siihen, että minkä takia mä haluan tähän levikkeet ja ehkä raideväli leventää, on tietysti se, että kaikki muutkin niin tekee, mutta sama juttu, että myös se, että mä saan tämän Kaana-session jäljet tästä pois, eli laitettaisiin semmonen muovikaari tähän. Ja tuolta Kouvolan Vannetukusta tuli jo hankittuukin aika rajut spacerit. Eli taakse olisi menossa tämmönen 50 ja eteen 25. Näitä ei muita kokoja itse asiassa ollutkaan, niin ajattelin, että pannaan nyt heti kerralla rajut spacerit. Ja meillä ei ollut paljon hintaakaan, ainakaan omasta mielestä. Toinen asia, mikä tässä tietenkin tulee, mikä on kiva juttu, että nämä renkaan pultithan on ollut vähän semmoiset kannat sellaisia huonoja, että tahtoo takertua aina toi pulttikoneen hylsy niihin. Niin mä en usko, että mä edes koko pulttisarjaa tähän autoon olisin saanut. No, ehkä mä nyt siihen hintaan olisin saanut, mitä nämä spacerit maksaa, mutta olisi se ollut useita kymppejä ihan varmaan sekin, ellei jopa satkun koko pulttisarja. Tuleepahan sekin laitettua nyt kuntoon. Puhistetaan nämä pinnat kunnolla. Näkyykö tosta noin, niin tässä on tämmöistä pintaruostetta, joka on tavallaan noussut. Ja se voi tuntua, että se on aika pientä, mutta tämmöisen spacerin kun laittaa, niin pienetkin heitot täällä kyllä varmasti lähtee sitten kertaantuu ja todennäköisesti aiheuttaa jonkunlaista tärinää. Tosta se selvästi kyllä lähtee, sen saa pois ton. Joo, eli toi poistetaan. Nämä spacerit oli suunniteltu sopimaan niin kuin kahdella eri keskireijällä. Eli tää on ikään kuin liian iso tähän, se oli tiedossa ja sitä varten siihen mukaan piti tämmöiset 2 euron keskityspalat tai holkit tai mitä nämä nyt on, niin ollakin. Niin katsotaan miten sitten, kun se on tuolla pohjassa. No sit tuntuukin hyvältä. Okei, pudotetaan alas. Etupää näyttäisi tältä. Ei vielä mitenkään aivan karmeen paha. Takapää tältä. Joka tällaisena on tietenkin ihan karmea. Mutta kokeillaan muovilevikettä siihen.
Joo, tästä tulee varmaan ihan jees, eli se lähtisi jostain tuolta kohdalta. Sitä pitää tässä vähän puristaa 2 kädellä kasaan ja sitten se jotenkin sulavasti tähän oikeastaan lopetetaan. Tuskin kannattaa viedä tänne. Ulotetaan puskuri. Olisi hyvä saada sitten erikseen irti. Mutta se leveys olisi, olisi aika hyvä. Lokari tulee vähän ton renkaan pinnan kuitenkin ulkopuolelle. No nyt meidän pitäisi päättää, että mihin kohtaan tämä kaari tulee. Eli tosta lähtee, about tuossa kohtaa menee se kohta, mistä tämä alkuperäinen pyörän tämä kaari lähtee. Niin tuleeko tämä, jos se tulee sen jotenkin yläpuolelle tai melkein piirtää viivat. Niin onko tämän tarkoitus tämän kaaren alareunan mennä samalta korkeudelta? Kyllähän se sillä tavalla tekee tilaa tälle pyörälle, mutta tämä ainakin haluaisi olla vähän tuossa ylempänä, eli se muotoutuu sinne paremmin. Tästä täytyy ottaa huomioon se, että ihan vähän ajatuksena, että tämä perä voisi olla matalampi kuin mitä se nyt on. Niin sillekin tietenkin tilaa tehtäisiin siinä samalla. En tiedä, kai se on vaan lähettävä tosta leikkailee, piirretään nyt ensin vähän sitä ja sitten vaan alkaa tekee. Se ei aivan istu tohon kaareen sillä tavalla, tietenkään se ei ole, tää muovikaari vähän isompi, mutta sehän on hyvin tämmönen taipuisa, eli sen kyllä siihen saa totta kai, mutta mä ihan vähän kokeilen sitä lämmittää, jos sais sen lähemmäksi oikeaa, niin sitten ei jäisi näihin ruuveihin tai näihin kiinnityskohtiin niin paljon jännitystä. Varsinkin viimeinen kiinnityskohta todennäköisesti leikkautuu pois, eli se jää näillä 4, niin sitten niillä se voi olla, että se jää vähän väärään asentoon. Kokeillaan vähän lämmittää. Kyllä se vähän parani. Pari senttiä sai tosta sitä painoa sisäänpäin ja otetaan laittaa se tuohon keskeisesti vaan. Tuosta suurin piirtein kulkisi ton muovikaaren yläosa. Otetaan tästä silleen kevyesti nyt vaan ensin pois vaikka ton verran, jolloin me saadaan tää laskettua tätä autoa sen verran mihin me se halutaan. Nythän se pyörä ei mahdu tuossa olemaan. Niin sit näkee vähän järkevämmin sen tarkan paikan. No nyt se on tuolla karkeasti leikattuna ja totta kai siistitään se sitten, tehdään jotenkin tää siististi sen jälkeen kun tiedetään tarkemmin mihin tulee toi muovikaari. Nyt me voitaisiin tehdä niin, että irrotetaan iskari alapää, jolloin tää pääsee tää rengas ylöspäin ja katsotaan se kunnolla tai ensin mitataan, itse asiassa laitetaan vielä rengas paikalle ja mitataan se nykyinen korkeus. Ja ehkä me siitä arvioidaan, että muutama sentti halutaan laskea sitä. Toiselta puolelta mä voin ottaa renkaan kokonaan irti, niin se ei siellä haittaa. Ja tässä vaikka tää onkin säädetty pohjaan täältä se korkeus eli ihan alimpaa asentoa, niin mulla silti on tähän ratkaisu nyt olemassa. Se selviää tuossa myöhemmin. Se ei ole se ratkaisu se, että löysätään tätä jousta mitenkään tai tämän esikiristystä, vaan siihen on toinen ratkaisu. Selviää sitten, kun siihen saadaan vähän osia. Niin jo tästä palasta vielä yllättävää tässä on se, että ei juurikaan ruostetta
eikä pakkelia. Mitä mä vähän oletin, että siinä voisi olla aika paljon. Mutta tää on ihan fine. Täällä on niinku tää alkuperäinen kittauskin tuossa saumassa säilynyt ihan hyvin. Tää saattaisi olla suurin piirtein semmonen ok ajokorkeus, eli auto aika suorassa, etupää varmaan ihan ok. Tonne silti jää vielä reipas maavara, eli ainakin yli 10 senttiä. Se ei pitäisi olla ihan mahdoton. Mä laitoin tosiaan ton renkaan, laitoin 22545 17, se mikä on semmonen niin kuin alkuperäiskoko. Tää oli joku 205, niin nyt nähdään paremmin, että mihin se lokari siinä tulee. Joo, kivahan se olisi vielä pudottaa vielä ihan todella alas se, mutta en usko, että se on oikein hyvä juttu. Nythän se näyttääkin, että tuo mun alkuperäinen viiva, minkä vaan siihen arvasin, niin se on oikeastaan aika hyvä. Tuossa jää vielä varaa. Jos me vielä halutaan vähän pudottaa, niin jää ihan kohtuullinen tila kyllä tonne renkaalle vielä. Sen näköinen siitä olisi tulossa. Vähän erikoinen. Ei ehkä mitenkään paha. Tuon mä varmaan vaan tosta leikkaa jossakin kulmassa pois. Sitten täytyy katsoa miten se puskuri tuohon asettuu. Saa toi kitti siinä hetken aikaa kuivaa, niin laitetaan kaari paikalle ja sama juttu toiselle puolelle nyt vaan. Lopputulos näyttäisi tältä. Ei anneta tuon likaisuuden tuossa häiritä. Nyt saatiin toi ajokorkeus tai auton korkeuskin kohdalleen. Kohta ton perä ylös mä näytän miten tein semmosen puolilaittoman niksin tonne, mitä näiden koilien kanssa ei saa tehdä. Mutta sekin saadaan korjattua, eli jätetään sitä tonne. Joka tapauksessa nyt olisi mun mielestä tämä korkeus aika hyvin kohdallaan, eli ei mikään aivan mahdottoman matala, mutta selvästi niin kuin jo paremman näköinen, eli ei kulje toi perä sillä ylhäällä. En tiedä, onko näillä PC Racingin koileilla tarkoitus, että näillä pystyy jotain rallia ajamaan myös, kun se on niin kuin korkean oloinen. Mutta perä olisi tehty. Otetaan vielä ylös, mä näytän sen jutun, mikä niiden koilien kanssa tuli tehtyä tossa. Eli tällainen niksi, kun vaan pudottaa tätä jousta, tavallaan tätä säätöä alaspäin. Ja nyt kun se on täysin
ala-asennossa, niin tämä jousihan on sitten tavallaan irrallaan täällä. Ja näin se niin kuin valmistajaohjeiden mukaan missään tapauksessa ei saa olla, eli se pitää jäädä aina semmoiseen esijännitykseen. Tällä tavalla joka tapauksessa saa pudotettua sitä vähän alemmaksi vielä. Mutta mä sain BC Racingiltä nopealta toimitusajalta yhden paketin. Eli sieltä sisältä paketista tulisi tällaiset apujouset, joiden tarkoitus on pitää se jousi paikallaan just tollasessa, esimerkiksi jos nyt ajettaisiin jotain rallia, meillä on kunnon hyppy ja renkaat on kokonaan ilmassa, niin silloin kävisi niin, että se jousi olisi muuten irralla, mutta tää pitää sen paikallaan, eli tämän tehtävä ei ole, tää on ihan löysä, tämän tehtävä ei mitään muuta kuin pitää se siellä kupissaan. Nää ei ihan hirveästi edes maksanut ja tää on vahvistettu nyt BC Racingiltäkin, että näiden käyttö on tässä ihan ok. Ja kyllä sellaisen varoituksen sanoo, että täytyy tarkistaa, että iskari ei pääse pohjaamaan, kun näitä käyttää. Eli siinä tapauksessa iskari voisi katketa ja valmistajan takuu ei ole siinä vaiheessa enää voimassa. Mutta nyt kun me puretaan se ja otetaan tuo jousi pois, me voidaan katsoa, että missä kohtaa tämä koko homma niin kuin pohjaa. Tehdään se seuraavaksi tässä. Nyt me tehtäisiin tällä niin, että me puretaan täältä tämä jousi pois kokonaan. Asennetaan se takaisin ja katsotaan mikä pohjaa ensin. Onko tämä, joka ottaa kiinni vai käykö siinä niin, että iskari pohjaa. Nyt kun tuon verran ruuvattu, niin mä luulen, että tämä tarkistusreikä on semmonen, että mikä on tämän BC Racingin niin kuin minimi, paljonko tämän putken täytyy olla tänne ruuvattuna. Eli mä oon ton verran sitä tuolta ottanut jo pois. Niin tämän verran olisi vielä voinut säätää korkeammaksi tätä autoa, kun ajattelee, että se oli nytkin jo niin kuin aika ylhäällä. Kyllä mä ihan vähän vieläkin kritisoin tätä BC Racingin suunnittelua, että mihin tarkoitukseen nämä koilit on alun perin tarkoitettu. Veikkaisin, että suurin osa näillä haluaa vähän madaltaa autoa. Ja tällä setillä se ei kyllä kunnolla onnistu ilman noita mun tätä apujousijuttua. Katsotaan onnistuuko se silläkään. Pahimmassa tapauksessa käy niin, että tämä iskuvaimentimen tavallaan isku ei riitä enää sitten siihen mitä mä tarvin. Tällaisenaan se nyt laitettaisiin paikalleen. Tuossa näkyy se maksimi-isku tälle iskuvaimentimelle. Aletaan tuosta varovasti nostelemaan ja katsomaan mihin ja mikä kohta ensimmäisenä ottaa kiinni. Tunkista tuossa loppui jo nostovara, mutta se on ihan todella lähellä jo loppuu tuo iskari. Ja kun katsoo tätä tukivarren pohjaanlyöntikumia, niin siellä on vielä, näkyykö sitä nyt mistään välistä, siellä on vielä niin kuin todella paljon varaa. Tietenkin tässä pitäisi nyt rengas olla paikalla ja katsoa, että osuuko se jonnekin kaareen. Tukivarsi on tosi lähellä jo korjaa, eli kyllä tää on jo tosi lähellä muutenkin tätä pohjaa. Joo. Tietenkin tällä apujousivirityksellä nyt vielä niin kuin lyhennetään tätä iskuvaimentimen iskua, mutta tämmöisessä niin kuin ilman jo sitäkin, niin kyllähän tämä tilanne niin on, että iskuvaimenin tässä ensimmäisenä ottaa sen vastaan, jos tässä jotakin tämmöistä tilannetta pääsisi tulemaan. Tiedä, mahtuuko tässä enää edes rengas olemaan. Joku videopätkä oli jossakin, täällähän on välissä itse asiassa on semmoset pohjaanlyöntikumit tuossa vaimentimessakin, että onko ne tarkoitus niiden kanssa jotain pelata, mutta pitää selvittää.
Tuossa rengas nyt ottaa johonkin kiinni jo. Joo, ja kyllä tässä kohtaa jo iskarin yläpää jo ottaa vastaan, eli tää on se maksimi. Katsotaan vielä, millaiset oli ne pohjalyöntikumit siinä. No niin joo, eli täällähän on se, no mistä se näkyisi parhaiten tosta. Täällähän on tää pohjalyöntikumi, pump stoppi, joka ensimmäisenä ottaa vastaan, jos se lyö pohjaan. En mä löytänyt tuosta internetin syövereistä oikein mitään selkeitä muuta kuin, että kyllä se tällä niin kuin säädetään, eli periaatteessa se tämän täytyy ottaakin vastaan ennen kuin mikään tukivarsi osuu koriin tai rengas osuu koriin tai mitä muutakaan. Niin uskotaan, että se nyt sillä menee, eihän tällä mitään rallia ajetakaan, että jos toi pohjaa löisi, niin se kaikki voima menisi tänne koriin. Todennäköisestihän se varmaan katkaisisi tämän pään tuolta alhaalta ensimmäisenä. Luotetaan nyt siihen, että se on tolla tavalla sitten oikein. Siitä tulisi nyt tällainen paketti. Täällä normaalisti nämä kaikki alhaalla kaikki vakiopalat ja jotenkin mä sen nyt järkeilin, että tänne yläpäähän se täytyy tulla, koska täällä on nämä säädöt. Ne ei välttämättä olisi mätsännyt ihan näihin. Tänne se tulee yksi tällainen pala, siitä jää pois, koska se tuossa on jo tommonen keskittävä muoviholkki. Ja tää nyt sitten pitäisi se jousen paikallaan tämmöisessä tilanteessa, että se on kokonaan ulkona tää iskari. Tää jousen esijännityksen laittaminen nyt, siihen on olemassa paljon videoita, että miten se tehdään siinä vakiotapauksessa, mutta tähän tarkoitukseen nyt en ole mitään löytänyt, eli se pitää tossa jotenkin itse keksiä. Pääasia, että sehän on koko aika jonkin verran puristuneena. Tällä viisiin se olisi nyt sinne asennettuna. Nyt jousi pysyy tuossa paikallaan, vaikka se on niinku vapaana. Ja nyt molemmat puolet on nyt säädetty tasan. Löydään renkaat paikalle ja aletaan sitten miettiä sitä korkeutta. Jonkin verran tuossa on pelivaraa tietenkin vielä. Vähän olisi niinku varaa pudottaa vielä. Otetaan 1,5 senttiä. Ja katsotaan, että pysyy se jousi vielä siellä kunnolla. No nyt se on siinä vielä 1,5 sentin vielä alempana ja nyt se on ihan niin kuin maksimit, mitä mä uskallan sitä ottaa. Eli nyt siellä jousi pysyy kyllä paikallaan ja varmaan se on ihan asianmukaisesti laitettu. Se on nyt ihan ala-asennossa, mihin sitä voi laittaa. En tiedä, vähän semmonen fiilis, että miksei alun perinkin ole sitä tolppaa tehty vähän lyhyemmäksi, että mihin tarkoitukseen ja miten se on sitten suunniteltu. Mieluiten olisi mennyt ihan semmosella, että ilman mitään näitä apujousia. Se olisi saanut se apujousi olla vähän pidempi, ikään kuin vähän pidempi se stroke siinä, eli sillä ei enää saada kuin ehkä 1,5 senttiä, 2 senttiä korkeintaan enää sitä pudotettua. No pääasia, että se on nyt ihan ok, näyttää ihan hyvältä, ei mikään supermatala, mutta silti ihan ok. Jos tämmöiseen 4-kuutoseen alustasarjaa oot hankkimassa ja haluat sitä vähän laskea, niin suosittelen ottaa tuon takapää ehdottomasti sillä Extreme Dropilla. Se ei varmaankaan mene liian alas ja tää on siis aivan mun mielestä ikään kuin liian korkea, jos oikeasti haluaisi matalan auton tehdä. Sitten vaan sama juttu eteen. Se pitäisi päätyä siihen.
lopputulos näyttäisi nyt tältä. Eli eturenkaatkin aika sopiva se on toi etuliia ulos ja noi spacerit menee tossa nyt ihan hyvin tolla tavalla ja takapääkin näyttää hyvältä. Muutenkin se vaikuttaa onnistuneen ihan ok. No mutta tällainen video tällä kertaa. Kiitos katselijoille ja ensi kertaan.